No niin, tässä menee Aishite. Joo, ja tässä menee Secret Room. Joten kuten huomaat, Aishite menee tästä, että tässä on niinku yksi tässä välissä, ja sitten se on seuraava, eikä näin. Eikä tässä ole vain yksi. Ja sitten Secret Room menee kans. Eikä tässä on yksi välissä, ja sitten tässä on heti seuraava siitä. Eikä eka väli, ja sitten seuraava. Eikä siinä ole niinku sama distance between notes, eli se tulee niinku samasta kohdasta. Mä voin näyttää kans tälleen. Eli jos me transposataan meidän nuotit, eikä tälleen, eikä se tarkoittaa sitä, että jos mä vaikka painan tästä niinku trans 1, niin se tarkoittaa, että kun mä soitan tästä, niin se oikeasti soittaa tämän nuotin. Eli demonstroin, tässä on C, ja tässä on D. Eikö oota, sori, tämä C ja C, tämä on niinku seuraava. Ja jos mä transposaan tämän yhdellä, niin sitten tämä kuuluukin tästä. Eli jos mä transposaan tämän 4, eli sitten se tarkoittaa, että tämä C ja oikein tämä on sama, niin se Secret Room kuuluu tästä samasta kohdasta, mistä mä soitan Aishiten. Jos tossa oli mitään järkeä, mikä tarkoittaa, että ne on ihan samasta kohdasta. Welcome to my TED Talk.